Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. No niin, tervetuloa. Tervetuloa Maha. Tervetuloa Chanj. Kiitos. Sinä voit avata kameran, jos haluat. Tämä video menee YouTubeen. Jos et halua, ei tarvitse avata kameraa. Joo, miten haluat. Okei. Mikä juhlapäivä on kohta, joka on tosi tärkeä suomalaisille ja kaikille ihmisille? Maha. Jouluaatona. Sen jälkeen tulee joulupäivä. Kyllä. Kyllä. Joo, kato. Jouluna on 3 juhlapäivää. Mitkä? Joo. Jouluaatona. Kyllä. Milloin? Se on 24. Joulukuuta. Kyllä. 24. joulukuuta. Jouluaatto. Joo. Okei. Okay. Seuraava. 25. joulukuuta tulee joulupäivä. Joulupäivä. Joo. Okei. Okay. Ja? Ja 26. joulukuuta tulee joulupuheena. Mikä sen nimi on? Toinen joulupäivä. Mä en oikeasti muista. Okei, okay. Tapanin. Tapanin päivä. Joo, Tapanin päivä, kyllä. Se on kyllä. Sinne. Joo, toinen joulupäivä, Tapanin päivä. Joo. Milloin suomalaiset juhlivat joulua? Milloin joulupukki tulee? 25. joulukuuta. Oletko varma? Joo, ajattelen, että kaupungissa usein me juhlitaan 22. joulukuuta. Joulupukki tulee 24. jouluaattona. Joulupukki tulee. Joo, kyllä, mutta se voi olla aikaisemmin, vähän aikaisemmin, esimerkiksi keskustoidelle tai shopailemassa. Joo, mutta kotiin, jos kaikki lapset, joo, kaikki lapset, mitä lapset odottaa? Että joulupukki tulee illalla tai keskiyöllä tuomaan lahjoja. Lapselle. Joo, kyllä, kyllä. Joo, eli lapset saa joululahjoja jouluaattona, joo, 24. joulukuuta. Kyllä, kyllä. Hei, Maha, kato. Kirjoitinko minä oikein? Jouluaatto, joulupäivä, Tapanin päivä pienellä kirjaimella. Kato, pieni. Onko oikein? Mä en tiedä. Kyllä, kyllä, on oikein. Eli vaikka olisi juhannus, joka on kesäkuussa, juhannus, pieni alkukirjain. Joo, ei tämä, ei juhannus. Mutta jos se alkaa, jos se on alkaa, että juhannus on. Jos lause on alkamassa. Kyllä, jos se sitten on ensimmäinen sana lauseessa, kyllä. Joo. Kyllä. Mutta minä juhlin, mitä mä juhlin? Juhannuksen. Juhannusta. Mm-hmm. Juhannusta viime kesällä. Joo. Espanjassa. Kyllä, Espanjassa, okei. Okay. Joo, pienellä kirjaimella. Joo. Minä juhlin juhannusta. Entä joulu?
minä juhlin jouluautoa. Minä juhlin jouluautoa. Anopin luona. Okei. Okay. Juhlin joulua. Joulua Anopin luona, kyllä. Joo, juhlin joulua. Mitä minä juhlin? Joulua, juhannusta, itsenäisyyspäivää ja kyllä. Ja niin edelleen. Kiitos. Hyvä. Jatketaan. Katsotaan. Katsotaanpas vielä. Onko sulla joulukuusi? Mulla on. Mä ostin aikaisemmin mun uksi kristillinen ostavien kanssa. Joo. Mistä sä ostit joulukuusen? Mä ostin K-raudalta. Kaupasta. Joo, K-rauta. Kyllä. Joo, kaupasta. Onko sulla aito kuusi vai? Ei ole, se on tavallinen. Tavallinen. Hei, nyt katso kuva. Mulla on kaksi kuusta. Kato. Joo. Ensimmäinen ja sitten tämä toinen. Tämä toinen mulla on. No niin, tämä toinen. Joo. Millainen kuusi tämä toinen? Millainen? Mä en tiedä. No niin. Se ei ole oikeasti joulukuusen, joka oli joka oli aito. Okei. Okay. Mutta se on sellainen, joka mä laitan koristele ja mä laitan ulkona tai jossa paikassa. Se ei ole joulukuusen ei tapahtu mitään. Hyvä. Kyllä. Joo. Kyllä. Mutta se tämä kuusi. Joo, tämä kuusi ei ole metsästä. Ei. Joo. Kyllä. Sen nimi on ainakin kolme sanaa on olemassa. Kato, muovikuusi. Muovikuusi. Muovijoulukuusi. Kyllä. Pieni hetki, mä kirjoitan. Muovikuusi. Sitten toinen sana on tekokuusi. Tekokuusi. Ja kolmas sana, jonka minä tiedän, keino. Kuusi. Kato. Muovikuusi, tekokuusi, keinokuusi. Joo. Minkä värinen sun muovikuusi on? Sama väri. Vihreinen. Vihreä. Joo, koska voi olla valkoinen ja pinkki. Ja kyllä. Ne on eri värisiä. Joo, yes. Sama. Vihreä. Kyllä, kyllä. Entä ensimmäisessä kuvassa? Mä ajattelin, että se on metsästä. Ja se on aito kuusi. Aito kuusi, hyvä. Joo. Tai oikea kuusi. Joo. Joo. Ja se tarvii laittaa vähän rahaa omaiset koristelen takia. Laittaa kaikki vettä tai... Ai jaa, koska muovikuusi ei tarvitse vettä. Joo. Ei tarvitse hoitoa. Joo. No niin, kyllä. Sitä sä tarkoitat, kyllä. Joo. Mutta muovikuusi ei tuoksu niin hyvällä kuin aito kuusi. Joo. Mä rakastan sitä tuoksua. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Mutta sulla on. Onko sulla jo? Kuusi. Kotona koristeltu. Joo. Mä koristelen uksi ystävien kanssa. Ja hänellä on muovikuusi. Ja me koristelemme uudessa. Kotona. Joo. Kyllä. Ja me ostimme tätä muovikuusille kaikki asioita, koristeluasia. Joo. Esimerkiksi tätä
Christmasi pallo. Joulupalloja. Joo, joulupalloja. Kyllä. Tai mitä sanotaan, ribbons. Ribbon. Harmi, että pieni hetki, mä näytän, jos mulla on pari kuvaa, koska mä englanniksi nyt en ymmärrä, odota, onks mulla, kato, onks täällä, ei. Joo, sellainen asioita. Tai sitten ehkä sä tarkoitat joulunauhaa, oliko joulunauhaa? Joo, joulunauhaa tai joulupalloa. Kyllä, joulupalloja, joo, joulunauhoja. Maha, kato, mä kirjoitan nyt tänne. Mä laitoin joulukuusen pystyyn. Missä sun joulukuusi on? Missä huoneessa? Missä huoneessa? Jouluhuoneessa. Valokuoneessa, joo. Mun joulukuusi on valokuoneessa. Joo, on koristeltu siis. Joo, on koristeltu. Kun sinä koristelet, ensin mä kirjoitan sanat. Eli tämä on joulupallo. Joulupallo. Mikä? Joulunauhoja. Ootapa, katso kuva. Tämä. Se on vielä koriste. Kyllä, joulukuusen koriste. Mikä sen nimi on? Muistat? Et tiedä. Okei. Lumihiutale. Okei. Okay. Joo. Lumihiutale. Ja sitten viimeisessä kuvassa, joka on oikealla. En tiedä. Enkeli. Enkeli. Mikä on enkeli? Enkeli. Enkeli, joo. Enkeli, kyllä. No niin, kun sinä koristelet, voit sanoa kolmella eri tavalla, mitä sinä teet. Mä laitan, mitä mä laitan? Joulupalloja. Puhu, mitä sä laitat ja mihin? Joulupalloa. Kyllä, mihin? Joulukuusen. Hyvä. Mä laitan joulupalloja kuuseen. Joo. Mihin? Kuuseen. Kyllä. Sitten. Mä laitoin lumihyttäletta ja lumihyttäleä. Lumihyttäleä. Joo. Joo. Kuuseen. Kyllä. Mä laitoin lumihiutaleita kuuseen. Joo, aivan ja, oikein, kiitos. Joo, mä laitoin enkeleitä tai enkeliä. Enkeleitä, kyllä. Okei, enkeleitä. Okei, mä laitan. On tosi helppoa sanoa. Mä laitan. Joo, kuuseen. Hyvä. Toinen sana on koristella. Miten sä sanot? Mä koristelen. Mä koristelen kuusen. Hyvä. Minkä? Kuusen. Joo. Mä koristelen kuusen. Millä? Lumihiutaleella. Hyvä. Lumihiutaleilla. Vielä. Enkeleillä. Enkeleillä, yes. Tai joulupallolla. Paljon palloja. Okei, okay. Pallojalla. Joulupallojalla. Palloilla. Joo, kyllä. Mihin mä kirjoitan? Vaikka tänne. Mä koristelen kuusen joulupalloilla. Tänne. Joulupalloilla. Kyllä. Joo, millä? Okei, okay. Hyvä. Kolmas sana. Mä ripustan. Okay. Joo. Ripustan. Ripustaa. Ripustan. Mä en tiedä, mikä tarkoittaa ripustaa.
Se tarkoittaa nyt sama. Koristelen, laitan, joo, ja nyt ripustan. Okei. Okay. Joo, ripustan. Mä ripustan joulupallon, jos yksi pallo. Joo. Joulupallon. Ja joulupalloja. Palloja, joo. Kuusen oksille. Oksa, joo. Kuusen oksille, kyllä. Eli sana ripustaa. Laittaa, koristella, ripustaa. Ainakin kolme sanaa. Kyllä. Hyvä, kiitos. Onko tämä helppoa vai vaikeaa? Joo, mutta vähän mä haluan sanoa, että miten kirjoitetaan ripustaa? Ripustaa perusmuodossa. Joo. Okay. Pieni hetki. Mä kirjoitan sinulle. Joo. Tänne. Ripustaa. Joo, eli minulla on joulupallo ja minä ripustan. Ripustan. Laitan. Ripustan. Ripustan joulupalloja kuusen oksille. Mikä tarkoittaa oksille? Kyllä. Mikä on oksille? Oksa. Mä en tiedä. Ahaa, hetkinen. Odota. Yritän näyttää. Odota. Mennään vaikka Googleen nyt. Katsotaanpas, mikä on oksa. Onnistuuko? Katsotaanpas. Joo. Mitä näet nyt, Maha? En vielä näet jotakaan. Google? No, mä en näin. Et näe mitään, vai? Joo. Oi. Tässä on joku mainos. Katsotaan. Kokeillaan vielä kerran. Odota. Nyt. Näetkö sä sanan Google? Joo, Google mä näin. Yes. No niin, oksa. No vaikka puun oksa. Katsotaan. Oksa. The branches. Joo. Oksa. Ja okay. Kuusen oksa. Okei, okay, joo. Kuusen oksa, eli tämä. Joo, not omaran. Ja minä ripustan. Joo, joulun paloja. Kuusen. Kyllä. Katsotaanpas, onko ripustaa joulupalloja kuusen oksille. Joo, vaikka tämä lapsi. Hei, mihin mä nyt? No niin, tässä kuvassa. Joo. Mitä lapsi tekee? Lapsi ripustaa joulupallon kuusen oksille. Tai lapsi laittaa joulupallon kuuseen. Tai lapsi koristelee kuusen joulupalloilla. Kyllä. Okei, ja tämä on oksa. Oksa. Joo. Ja tämä on muuten nauha, toi joulunauha. Kato, Maha. Okei. Okay. Joo, hopea. Hopea joulunauha. Onko sulla? Sun kuusessa on. Ei sellainen, ei. Mutta joo. Mutta vain nauhoja. Joo, tavallinen nauhoja. Kyllä. Ja toinen sana on könnös. No se on vaikea, könnös. Joulunauha. Onko sulla jouluvalot? Ei ole jouluvaloja. Ei ole jouluvaloja. Okei. Okay. Mitä siinä on kuusessa on? Joulupaloja. Hyvä. Ja nauhoja, mutta se on tavallinen nauho. No niin. Joo. Kyllä. Sori. It's okay. Mikä tavallinen? Nyt mä en ymmärrä, mikä tavallinen. Tavallinen nauhoja. Onko se lametta? Pieni hetki, lametta. Katsotaanpas, onko tämä? Joo, sellainen. No niin, joo. Lametta.
sinä laitat lametta. Kuuletko? Joo. Joo, lametta. Minä laitan lametta kuuseen. No niin, hyvä. Ja minulla on tämä joulunauha. Joulunauha, joka on myös kaunis. Joo, upea, vihreä tai sitten punainen. Joo, okei. Mennään eteenpäin. Odota. Yes. No, kuvassa on joulupukki. Ensimmäisessä kuvassa on joulupukki. Missä joulupukki asuu? Santa Claus kukulassa. Lapissa. Lapissa, kyllä. Hänellä on oma kula. Joo. Hän asuu kulassa. Joulukulassa. Kyllä, kato. Joulupukin pysyvä asuinpaikka. Pysyvä osoite on Korvatunturi, joka on Suomen ja Venäjän rajalla. Korvatunturi paikka. Okei. Joo, joulupukki asuu Korvatunturilla, joka on Lapissa, kyllä. Joo. Joka on Lapissa, Savukoskella. Savukoski, joka on Lapissa, Savukoskella. Okei. Mutta missä sinä voit nähdä joulupukin? Ei Korvatunturilla, missä? Missä sinä voit nähdä joulupukin? Santa Claus kulassa. Joo, missä se on? Mitä? Joulupukin kyllä. Missä? Mikä kaupunki? Rovaniemi. Kyllä, kyllä. Joo. Ootko sä käynyt joulupukin luona? Viime kesällä. No niin. Joo. Viime kesänä. Okay. Joo. Joo. Viime kesänä. Onko se halvempi lippu? Me menemme VR-junalla Rovaniemeen. Joo. Ja sieltä me vuokraa autoa ja sitten menemme Norjaan, Tromsoon. Me menemme Rovaniemeen. Sen jälkeen me menemme Tromsoon. Joo, mutta sinne Pajakylän pääsylippu, mitä se maksaa? Onko se halvempi? Joo, me menemme Harinevassa. Me asumme Harinevassa, uuden yö. Ja se maksaa 25 euroa. Se on todella halvemmalla. No niin. Joo, koska nyt se on tosi kalen. Onko sinulla nyt kotona valokuva, jossa on sinä ja joulupukki? Joo, mutta ei ole. Se, jos mä ostin, se on todella kalen. Joo. Se maksaa noin 30, muistaakseni. Joo, me emme ostimme. Me emme ostin. Kyllä. Mikä eläin, kato? Se on poro. Poro. Mikä joulupukin poron nimi on? En tiedä. Okei. <Okay. laughs> Joo. Sen nimi on Petteri. Petteri Puna Kuono. Joo. Joulupukin poro. Petteri Puna Kuono. Onko joulupukki naimisissa? En tiedä. Kyllä, kato. Okei. Kuvassa, joka on keskellä. Joo. Okei. Kuvassa on joulupukin se on vahtimo. Se ei ole riippu, mitä joulupukki haluaa. Joulupukin puolissa
Ja hän on joulumuori. Joulumuori. Joo. Joka auttaa pukkeja. Auttaa pukkeja tekemään lahjoja lapsille. Joo. Ja tontut, muuten tontut auttaa myös. Kato, tässä on sulla kotona joulutonttoja. Joo. Ja mä ajattelin, että Suomessa tulee uusi sarja, joka oli lähellä sama kuin joulu. Se nauttaa joulusarja, kaikki joulu, se on komedisarja. Kyllä, mun lapset katsoo. Joo. Mä luulen, että mun lapset katsoo joka aamu. Joo. Okei. Okay. Se ehkä. Me puhutaan nyt samasta asiasta, mä en ole varma. Joulutonttu. Okay. Mitä joulutonttu tekee? En tiedä. Joulutonttu. Haluatko mä näytän sinulle, mitä joo. Se joo. Joo, mä näytän ja sinä sanot. Kato. Tämä on ikkuna. Nyt. Okei. Okay. Ikkuna. Okay. Ja tonttu. Mitä tonttu tekee? Hän näe ikkunasta, kuka on joo. Kotona. Tonttu kurkistaa. Kurkistaa, kato. Se kurkistaa. Kurkistaa ikkunasta sisään. Okei. Okay. Joo, sinun ikkuna ja se kurkis katsoo. Mitä, miksi, Maha, oh. Mitä mieltä olet? Miksi joulutonttu? Miksi tonttu katsoo? Mä en tiedä. En, okay. En ikinä näin joulutonttu. Vaan no, ehkä siinä on hei, mutta se on niin hiljainen. Joo, kukaan ei näe tonttoja. Kukaan ei näe. Nobody see, never. Okei. Okay. Joo, kukaan ei näe, mutta hetkinen, mä kirjoitan, että tonttu kurkistaa ikkunasta. Sisään. Hän katsoo, onko täällä kilttejä lapsia. Ja sitten kertoo joulupukille, että joo, täällä asuu kiltti lapsi, joka saa joululahjoja. Kyllä. Se auttaa pukkia. Onko täällä kilttejä. Onko sulla kilttejä lapsia kotona? En vielä. Onko sulla lapsia? Ei oo. Ai jaa, okei. Okay. Joo, odotan vauvasta tänä vuonna maaliskuuta. Se tulee, olen raskana. Ensi vuonna? Joo. Ensi vuonna maaliskuussa. Sinä joo. Odotat vauvaa. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo, paljon onnea muuten. Kiitos. Joo, ja mukavaa odotusta. Joo. Vauvan odotusta ja joulun odotusta. Joo, ja sitten, kun sinun lapsi syntyy, joo, joka vuosi ennen joulua tonttu kurkistaa ikkunasta sisään ja katsoo, onko sulla kiltti lapsi. Joo, ja sitten joulupukki tuo sun lapselle lahjoja. Joo. No niin. Kyllä. Aiotko sä juhlia, Maha, joulua? Joulua? Joo. Me menemme miheni kanssa Helsinkiin ja he ostavan kutsuivat meille ja me tapaamme siellä. Ja sitten Helsingissä. Hän asuu Helsingissä. Joo. Ja me vietään kaikki, esimerkiksi mä laitoin kaikki ruokaa ja sellainen asioita, että se menee hyvä. Joo. Syötte juhlaruokaa, jouluruokaa, kinkkoa. Ehkä syötkö sä kinkkoa, joulukinkkoa? Ei.
Ahaa. Sä et tykkää, vai miksi? Joo, en tykkää. Et tykkää joulukinkusta. No niin. Syötkö pipareita? Joo. Pipari? Joo. Joo. Teetkö sä itse vai ostatko kaupasta? Mun ostava tuo sitä. No niin. Entä joulutorttoja? Joulutorttoja. En tiedä mitä se on. Joo. Otota. Nautan nopeasti. Katsotaan. Mä teen itse. Ai, väärä paikka. Sori. Kokeillaan vielä kerran. No niin. Okei, nyt onnistuu. Joo. Mitä näet nyt? Näetkö joulunauhoja? Joo. Mitä näet? Joo, okei. Okay. Joulutortteja. Mä teen itse joka vuosi. Joo. Joo. En vielä. Ootko sä maistanut koskaan? Joo, mä en maistanut, mutta en tehnyt tätä itse. No niin, kokeile. Mä teen, se kestää ehkä, no puoli tuntia se kestää. Aa. Puoli tuntia leivot itse. Joo. Ja taikina sä voit ostaa kaupasta. Okei. Okay. Joo, kyllä. Ostat kaupasta, teet kotona, puoli tuntia menee ja on tosi... Ne on tosi hyviä. Okei. Okay. Kyllä. Kyllä. Mitä jouluna sanotaan? Hyvä joulua. Vielä? Hyvä joulun odotusta. Joo. Hyvä joulun odotusta. Vielä? Merry Christmas. Kyllä. Merry Christmas. Joo. Sä voit sanoa rauhallista joulua. Joo. Rauhallista joulua. Joo. Ja hyvää joulua totta kai. Onnellista. No onnellista, ehkä uutta vuotta yleensä. Joo. Mun lempijuhla itse asiassa on uusi vuosi. Mutta... Mullakin on. No niin. Joo, koska mä en tiedä, miksi kaikki on todella rauhallinen, jos se tulee todella ikkaava olossa usein. Koska tulee talven aikana, se on, it's already masennusta, kaikki on masennus. Ja sen jälkeen, kun tulee jouluaikoina, kaikki on oma huoneessa ja kodissa, ja ei tule mitään ulkona sen jälkeen. Siksi mä en tukkaan, mutta se on hyvä, että kaikki on rauhallinen. Se on tosi, joo, se on tosi rauhallinen juhla. Ja kaikki, joo. Sä puhut totta, että kaikki on kotona. Kaikki juhli kotona, kyllä. Joo. Ja sitten uusi vuosi me ammutaan rakettia meidän pihalla uutena vuotena. Joo. Ja me juhlitaan koko perheenä. Mun sukulaiset tulee meidän luo tänne. Joo. Ja no, mitä me juodaan? Ehkä vähän sampanjaa. Joo. Mä en juo mitään alkoholia, mutta ehkä vähän. Okei, okay, hieno. Kyllä. Kyllä, mutta kiitos. Nyt mä menen lasten kanssa saunaan. Hieno juttu. Joo. Kiitos, että sä tulit. Kiitos, Change, että kuuntelit. Kiitos. Kiitos. Yes, thank you. Thank you. Kiitos. Noniin. Kiitos, moi. Joo, moi.